Automover on meillä ollut pihassa nyt sitten jo pian 2 viikkoa ja tää on aika hypnoottista seurata tämän liikkumista täällä pihalla. Ensimmäisiä päiviä kun se täällä, niin meidän perheenjäsenet halus seurata sitä kovastikin ja se tuntui välillä niin kuin meillä olisi tullut lemmikkieläin tai vastaava tänne perheeseen ja hänelle on muun muassa annettu nimikin. Häntä kutsutaan joko kilppariksi tai möröksi. Vähän henkilöstä kiinni. Jos kuuntelette kuinka hiljainen tää laite on, olen itse hiljaa. Siinä tuli raja vastaan. Ja siinä näette miten tämä laite meni pitkin tuota rajaa, joka tuohon on asetettu. Koitan näyttää se, että se näkyy hyvin. Tuossa tuo vihreä kaapeli oli se raja. Ja tosiaan tää meidän Automover-leikkuri on nyt ollut töissä tässä 2 viikkoa. Tää on säädetty niin kaikkein korkeimmalle asetukselle tää terä. Ja tässä keväällä niin tää on ollut suositus näiltä asentajilta, että se kannattaa ensi alkuun pitää vähän korkeammalla. Ja sitten varmaan jatkossa niin mä luulen, että ainakin itse haluaisin, että tää leikkaisi ehkä aavistuksen lyhyemmäksi tämän nurmikon. Tää on jäänyt pari kertaa kiinni täällä meidän nurmikolla. Löytänyt semmosia koloja, joita tavallisella leikkurilla ei ole niinku merkitystä, mutta niinku, ne on kuitenkin ollut epätasaisuuksia, jotka on ollut muutenkin hyvä tasoittaa. Ja mä oon niitä nyt sitten 3 kappaletta itse asiassa tässä meidän pihalla on löytynyt, missä toi on tehty, mutta ne on ollut aika helppo käytännössä laittaa lisää maata niihin koloihin.